No niin! Protesti marssille. Vastustamme ehdottomasti Suomen kansan rumina ukkoina, läskiukkoina ja paskoina ukkoina naisten puuttuvaa sosiaalista ja seksuaalista häirintää. Me kaipaamme naisihmisten seksuaalista ja sosiaalista ehdotonta häirintää. Elämässä ei ole mukava olla ruma, lihava ja runkari ukko. Me kaipaamme seksuaalista ja sosiaalista häirintää. Me lähemme kadulle marssiin. Kadulle marssiin vaativaa sosiaalista seksuaalista häirintää. Sitä puuttu, rumat läski, ukot kaipaa seksuaalista parikymppisten naisten rouvien häirintää. Ehdottomasti kannatamme seksuaalista, sosiaalista käpälöintiä häirintää, koska muuten ei meillä rukkareilla edes seiso. Homp, homp. Me vaadimme häirintää. Hi-ha-ho. Ehdottomasti lisää seksuaalista häirintää. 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 Ehdottomasti lisää häirintää. Häirintää. Ehdottomasti lisää häirintää. Kyllä vaan.